Tässä videossa näytämme, kuinka säätää kellon ranneketta. Näytämme sen kahdella eri työkalulla. Ensimmäinen on hieman edullisempi ratkaisu. Toinen on hieman edistyneempi ratkaisu, jossa saat iskulevyn, vasaran, pihtejä ja 3 nastaa. Asia, johon kellotaulullasi tulee kiinnittää huomiota, ovat pienet nuolet, jotka osoittavat, mihin suuntaan isketään nasta. Aseta ketju niin, että nuolet osoittavat oikeaan suuntaan ja käytä sitten työkalua työntääksesi nasta ulos. Kun nasta on puolivälissä ulkona, voit helposti poistaa sen sormillasi ja olet puolivälissä kellon säätämisessä. Sitten teemme saman asian uudelleen, poistamme nastan ja nyt olemme poistaneet yhden lenkin kellosta. Nastalla on 2 päätä. Tasainen pää, kuten tässä näytetään, ja pyöreä pää, kuten tässä näytetään. Aseta nasta takaisin rannekkeeseen laittamalla pyöreä pää ensin. Sitten voit käyttää työkalua työntääksesi nastan kokonaan sisään. Voit myös käyttää pientä vasaraa. Näin säädät kellon ranneketta, voit tehdä sen yhdellä lenkillä tai poistaa niin monta lenkkiä kuin tarvitset. Prosessi on hyvin samankaltainen, kun puhumme hieman edistyneemmästä työkalusta, joka koostuu tästä iskulevystä, nystyrästä ja vasemmistoliittoarasta. Uudelleen etsimme nuolet ja asetamme ne yhteen iskulevyn reiistä. Ota nystyrä ja vasara ulos nastasta. Taas kerran vedämme ulos viimeisen osan nastasta sormillamme. Teemme tämän vielä kerran poistaaksemme koko lenkin. Taas kerran meidän täytyy laittaa 2 osaa yhteen. On tärkeää muistaa, että pyöreä osa nastasta on ensin asetettava rannekkeeseen. Sitten voit helposti vasemmistoliittoaroida viimeisen kappaleen kokonaan alas. Näin säädät kellon ranneketta käyttämällä edistyneempää työkalusarjaa. Useimmissa kelloissa on myös lukko, jonka voit hienosäätää, jos haluat, että kello sopii hieman paremmin. Tällä lukolla voit liikkua 4 eri reiän välillä. Tässä käytän nystyrää, joka voi helposti mennä sisään ja painaa jousitankoa löysätäkseen sen. Jousitanko näyttää tältä. Sitten sovitan sen reikään, johon haluan sen siirtää, ja painan jousitankoa, kunnes se napsahtaa reikään. Nyt olemme tehneet hienosäädön.